Mikäs? Marko, tässä sulle tulee paketti. Kiitos. Suosten mentävä. Jaha, se on sitten näköjään mentävä. Later. 4 hours later. Täällä kun tarvittiin apua. Joo, ei muuta kuin tänne peremmälle vaan. No, ha, ha, ha. Kai sitä taista pitää varmaan tehdä. Vaan kuka sä oot ja mitä sä teet täällä? Olen Marko ja täällä tänään ohjaajana normaalisti hoidan pormestarihommia. Haluatko sitten auttaa meitä tämän pleikan kanssa? No voin ainakin yrittää. Nimenomaan. Miljardeja vesijuttuja.
Kynsilakaa tuolla lahkaa mun ja muutaman kaverin kynsilakaa. No ilman muuta, totta kai. 36, 37, 8, 72, 73, 74, 100. Tulvaa! Marko, voidaan me laittaa sun kynne? No totta kai. Pormestarilla on tullut. Vai semmoista? Ei oo käynyt auraamassa. Ja siilikin on ihan lumenpeitossa vai? Ei, se ei se elävä vaan se mikä on torilla. Juu, kyllä, joo. Niin mä ajattelin. No me tullaan heti kuule auraaseen. Kuulemiin. Hei Marko, termari kantoo, maskit mukaan ja siili. Selvä homma. Täällä sitä odotellaan. Joo, sisälle terve. Vaan, sisälle vaan. Terve. Moikka, tässä on Marko ja täällä ollaan Siilissä. Ollaan Tuomaksen kanssa lähdössä liikkeelle. Laittakaahan viestiä, missä päin ootte. Jes, nähdään. Nähdään. Moro Olli! Ai kun niin joo, se homma! Joo. Ja Jaakkokin oottelee siellä jo. No mä lähden tulee saman tein. Oota ihan pieni hetki. Jes, se on moro. Tämähän on aika normi. Nää on tämmösi ihan perussuhtia täällä. Morista. No niin, hyvä kun tulit. Tässä on vähän odoteltu. Pormestarille on pieni tärkeä lappu allekirjoittavana meillä kiireellisesti tämmönen. No niin. Voiko se tosta meinaa, siinä olisi kynä ja nimen paperi. Selvä. Nonni. Noin. Jaha, mihinkäs sitten? Se on kuule niin, että 100 minuuttia on täynnä, eli viedään sut tavallaan takaisin nastalle ja sitten ootkin vapaa tältä päivältä. Selvä. Jes. Arttu hei, mitä sä vielä täällä teet? 100 minuuttia on täynnä. Oi, katos vaan! No, mä lähden sitten mennä. No niin, kiitoksia. Kiitos, hyvää viikonloppua. Samoin.
Tämä meni hyvin.